haluatko sä tietää, miten sä voit moninkertaistaa sun palvelun hinnoittelun ja lähteä myymään sitä somessa, vaikka sulla ei vielä olisi kokemusta somessa myymisessä ja somessa esiintymisestä? Jos tää kiinnostaa, niin jää kuulolle, koska tänään mä haastattelen meidän asiakasta Lindaa, joka onnistui tekemään just tämän. Pieni hetki, että saadaan Linda tänne mukaan. Pääsitte kuulemaan Lindan huikeeta kasvutarinaa. Ja sieltä. Nyt taitaa Linda tulla sieltä. Moikka! No moi! Kuuluuko? Kuuluu ja näkyy. No niin, jes. Hyvä homma. Mahtavaa, hei Linda, että saatiin sut tänne kertomaan sun tarinaa ja että miten sä oot mullistanut sun bisneksen, niin haluaisitko sä hei ihan alkuun kertoa vähän, että kuka sä oot ja mitä sä oikein teet? Joo, mä oon Linda Lehtinen, lauluvalmentaja, ja mä autan äänestään epävarmoja lauluharrastajia niin kuin laulaa paremmin, eli saavuttaa tervettä, hyvää laulutekniikkaa niin, että he pystyvät niin kuin itse varmasti laulaan sekä muiden kuulen että itsekseen ja niin kuin luottaen siihen, että se oma ääni kestää ja kuulostaa hyvältä. Niin sitä mä teen. Kuulostaa mahtavalta ja ihana niin kuin spessulta palvelulta kyllä kanssa, että tolle on kyllä varmasti kysyntää. Haluaisitko kertoa siitä, että mikä se lähtötilanne sulla oli, kun sä lähit meidän valmennukseen mukaan? No joo, mä olin ollut noin ehkä 6 vuotta yksinyrittäjänä ja niin kuin pyörittänyt paikallista laulukoulua, eli pidin laulutunteja ja ihan menestyksekkäästikin siinä mielessä, että asiakkaita oli paljon, mutta niin kuin ei mulla kuitenkaan ihan hirveästi ollut niitä työtunteja, mutta mä koin sen kuitenkin aika kuormittavana ja mä olin varmaan jonkinnäköisen niin kuin työuupumuksenkin rajoilla. Että niin kuin loppuvuodesta 2022, niin no, mä olin jopa siinä pisteessä, että mä jo niin kuin päätin, että mä lopetan sen kokonaan, koska niin kuin tuntui, että mä olin vähän niin kuin sen oman yritykseni vankina. Että tavallaan mä olin niin kuin luonut jotain tosi hienoa, mutta sitten samalla sellaista, josta mä en päässyt niin kuin irtautumaan niin kuin mä olisin halunnut. Ja koska siinä sit oli kuitenkin niin paljon niin kuin hyvääkin, niin mä päätin kuitenkin sit jatkaa, mutta mä tiesin, että nyt pitää kyllä jotain niin kuin muutosta saada aikaan. Ja pyörittelin sitten lähes vuoden ajan mielessäni, että no minkälaista muutosta mä nyt sitten lähden niin kuin toteuttaan. Ja oli aika vaikeaa saada sitä yhtälöä toimiin, että miten mä voin vähentää mun työtunteja ja sit niinku saavuttaa edes tavallaan lähellä sitä niinku tulotasoa, mikä mulla jo oli. Joo. Ja sitten lisäksi meillä oli sitten vielä ensimmäinen lapsi syntymässä ja senkin takia oli sitten niinku sekin niinku tavallaan, mä tiesin just sen, että nyt kyllä pitää sitä muutosta saada aikaan. Ja tavallaan sen takia, että mä jaksaisin itse paremmin ja sitten, että mä voisin olla sit mun vauvan kanssa mahdollisimman paljon. Ja niin, lähdin sitten IGA:han vähän niin kuin semmoisena, niin kuin, että tämä on nyt mun viimeinen oljenkorsi, että tämän kortin mä niin kuin katon vielä, että mihin se nyt sitten johtaa. Joo. Oliko sulla jotain epäilyksiä siinä kohtaa, kun sä lähdit IGA:han mukaan? Niin... Joo, oli mulla pari asiaa, jotka epäilytti. Ja mä mietin niin kuin ensinnäkin sitä, että voiko tämä oikeasti toimii mun alalla. Että niin kuin, riittääkö niitä asiakkaita, jotka olisi valmiita maksaa vähän kuitenkin suurempaa summaa siitä, että oppisi laulaa paremmin. Ja myös, niin kuin, että miten mä sit oikeasti niin kuin, toteuttaisin sellaisen palvelun. Ja sitten mulla oli toinen epäilys, että mä mietin vähän, että miten mä oikeasti uskallan niin kuin, tehdä somea. Koska mä en ollut koskaan postannut mitään videoita itsestäni tai tehnyt oikeastaan mitään somessa. En yksityisesti enkä niin kuin yrittäjänä, joten se puoli jännitti kans, että miten mä kehtaan ja pystyn olemaan silleen niin kuin esillä. Joo. No just olenkin kysymässä vähän että
minkä asioiden kanssa kamppailit, että toi somessa esiintyminen oli ainakin niin kuin yksi, ja oliko jotain muuta, mitä niin kuin siinä alussa just sulla oli haasteena? Joo, niin kuin yleisesti just oli se, että sitä vaan se suunta oli niin hakusessa, että et mä tosiaan tiesin, että toimintaa pitää muuttaa, mutta mä en ollut päässyt kovin pitkälle niissä mun pohdinnoissa, että niin kuin mä olin aika silleen jumissa, ja olin mä niin kuin miettinytkin sitten jonkun näköisen verkkokurssin tekemistä sen paikallisen niin kuin laulutuntitoiminnan ohella, mutta siinäkin mä sitten vähän mietin, että no kannattaako sitten kuitenkaan ja just miten mä nyt sitten lähtisin sitä tekemään. Ja ei mulla sitten ollut myöskään mitään hajua, niin kuin miten lähteä sitten markkinoimaan sitä. Että jos mä lähtisin jotenkin niin kuin nettiin tekemään, niin miten mä niin kuin markkinoin sitä. Että oli mulla niin kuin laulukoululle nettisivut olemassa, mutta kaikenlainen niin kuin some- ja sisällöntuotanto niin kuin oli ihan niin kuin vierasta mulle. Joo. No mitä sä oot nyt sitten valmennuksen aikana niin onnistunut tekemään? No mä oon tämän valmennuksen aikana niin luonut semmoisen täysin uuden palvelun ja semmoisen kokonaisuuden, jossa mä saan tehdä niin kuin sitä mulle kivointa. Eli mä saan auttaa oikeasti hyviä, motivoituneita tyyppejä laulaan paremmin. Ja sit mä oon niin kuin ihan täysin nollilta niin kuin aloittanut sen sisällön tuottamisen. Niin täällä Instagramissa ja niin kuin luonut itselleni semmoisen tien, että mä tiedän nyt aika lailla, että mitä tehdä, ja se polku on niin kuin tosi paljon selkeämpi. Että onhan tässä nyt toki vielä viilattavaa ja niin kuin opettelen tässä koko ajan paremmaksi, mutta semmoinen tietynlainen varmuus on niin kuin tullut tekemiseen, ja se niin kuin tuntuu tosi kivalta kyllä. Varmasti. Mikä siinä sun tekemisessä sit on niin kuin muuttunut? No suurin muutos on varmasti se, että mä nyt pystyn paljon vapaammin tekemään töitä niin kuin silloin, kun mulle tai mun perheelle sopii. Että mä oon nyt noin puolet viikosta lähes koko päivät niin kuin kotona vauvan kanssa, niin mulla on niin kuin työaika aika kortilla. Mutta mulla on niin kuin sellaiset selkeät asiat, mitä mä teen ihan niin kuin päivittäin tai vaikka niin kuin viikkotasolla. Ja suurin osa niistä on sellaista, minkä mä pystyn sitten tekemään silloin, kun vaikka vauva on nukkumassa tai voin joko mennä mun työhuoneelle tai sitten mä voin niin kuin tehdä kotoa, että on jotenkin semmoinen paljon niin kuin vapaampi jotenkin se tekeminen. Ja sit on niin kuin kans energiaa ja intoa taas ihan, niin kuin, ihan eri tavalla suunnitella ja kehittää sitä itse palvelua ja oikeastaan niin kuin kaikkea tekemistä. Et ennen mulla meni aika lailla kaikki aika ja energia ihan sen niin kuin tavallaan semmoisen perusasioiden pyörittämiseen. Ja ettei oikein jäänyt aikaa sitten satsata sen niin kuin toiminnan eteenpäin viemiseen, niin kuin mä olisin halunnut. Niin. Miten sitten toi hinnoittelupuoli, että kun sä mainitkin siinä alussa, että oli ehkä vähän vaikea uskoa, että joku haluaisi tiettyä niin kuin tämmöistä high ticket -hintaa maksaa niistä palveluista, niin mikä fiilis sulla on siitä nyt, tai minkälainen muutos siinä on tapahtunut? No mä ajattelen, että kun se palvelu vaan on sellainen, että asiakas oikeasti saa niin kuin ne tarvittavat työkalut semmoiseen niin kuin kunnon muutokseen ja tavallaan myös sen muutaman kuukauden niin kuin yhteistyön aikana niin saa jo semmoista niin kuin tuntuvaa muutosta, niin kyllä se niin kuin joillekin on sen hinnan arvosta. Ja se, että tavallaan sit, kun se palvelukin on oikeasti luotu niin, tai niin kuin hiottu niin kuin timantiksi, niin kyllä siitä sitten niin kuin, tavallaan saa pyytääkin silleen tosi hyvää, korkeampaa hintaa, koska se on sen arvosta. Ja jotenkin mä ehkä sit, niin kuin mieluummin keskityn muutamaan oikeasti hyvään asiakkaaseen kerralla ja siihen, että mä löydän heidät tai he löytää mut, kuin sitten se, että asiakkaita olisi ihan niin kuin kauhea määrä kerralla, eikä niin kuin ketään oikein pysty sit auttamaan silleen oikeasti eteenpäin, joo. Tokihan niitä asiakkaita saa sit olla enemmänkin sitten, kun mä lähden palkkaan sitten avustajia tähän, mutta tavallaan yksinkin sitä niin kuin jotenkin pystyy hyvällä tavalla niin kuin tekemään niin, että se on asiakkaan etu ja niin kuin jotenkin itsekään ei pala siinä niin kuin loppuun. Niin. Kyllä, ja just se niin kuin yrittämisen pointtikin, että sä luot sitä, niin kuin, sulla on vapaus tehdä sitä mun bisnestä just niin kuin niillä sun
omilla ehdoilla ja sille, että se tuntuu hyvältä. Ja niin kuin sä alussa sanoit, että ei ole tunnu semmoista, että olet sen bisneksen vankina, vaan että oikeasti voi ihanien unelma-asiakkaiden kanssa toimia ja panostaa siihen, niin tulee niitä niin kuin onnistumisenkin tunteita varmasti siinä ja kokemuksia ihan eri tavalla. Joo, just näin. Joo. Mitä sä sanoisit, mikä on ollut sun isoin oivallus nyt tässä matkalla? Niitä on kyllä tullut aika paljon, mutta ehkä semmoinen suurin oivallus tai semmoinen niin kuin, on se, että mä oon paremmin niin kuin sisäistänyt sen, että kaikki on mahdollista. että jotenkin sitä omaa niin kuin palveluakin niin kuin, tavallaan voi testata ja niin kuin viilata ja, niin kuin, ja sekin, että keskitytään niin kuin siihen, että siinä olisi vaan se kaikki oleellinen, että tavallaan se lisäarvo ei tule siitä määrästä matskua, mitä sulla on tarjottavana, vaan se tulee jostain ihan muusta. Ja tätä mä nyt sitten just testailen tässä parasta aikaa itsekin ja niin kuin kehitän sitä koko ajan paremmaksi ja tavallaan, että just asiakkaat sit oikeasti saa sitä niin kuin muutosta aikaa ja niin kuin entistä nopeammin, entistä paremmin. Kyllä. Mitä sä, jos puhuisit nyt semmoiselle henkilölle, joka on ehkä täällä kuulollakin ja kamppailee just sen asiakashankinnan kanssa ja kenties myös siinä niin kuin somesisällön ja siellä esillä olemisen kanssa, niin mitä ajatuksia sulla on siihen liittyen? No se, että kaikki on mahdollista, mutta mä niin kuin ehkä kysyisin sellaiselta henkilöltä, että noudataksä jotain niin kuin selkeää suunnitelmaa tai strategiaa? Niin kuin siihen, että sä saisit niitä asiakkaita ja ehkä yleensäkin siinä, niin kun sä sitä sun omaa tavallaan palvelua muotoilet. Et kyllä mä sanoisin, että kannattaa liittyä IGA:han, koska siellä sä niin kuin, saat niin hyvää niin kuin, apua siinä ja tukea siinä, että sä niin kuin, pystyt muotoilemaan siitä sun palvelusta sellaisen, että se toimii niin kuin sulle ja tietysti sitten sun niin kuin ihan ne asiakkaille. Ja sitten ja myös sitä vaikka, että miten sitten lähtee niin kuin markkinoimaan ihan nollabudjetillakin. Ja ehkä yleisestikin, että miten lähtee liikkeelle niin kuin bisneksen kanssa, että olit se sitten aloitteleva yrittäjä tai konkari, niin kuin, joka kaipaa just sitä muutosta ja enemmän vapautta, niin kyllä se kannattaa. Että ainakin mua on kyllä auttanut tosi paljon se, että sai vähän tietynlaiset raamit ja sitten tietysti itsehän sitä sitten niin kuin tekee sen työn, mutta niin kuin kyllä helpottaa tosi paljon, kun siihen saa sitä niin kuin tukea ja just semmoisen tietynlaisen niin kuin polun, että ei seuraa tätä. Kyllä, koska sitä informaatiota vaikka joku somemarkkinoinnin tekemiseen niin on ihan loputtomiin ja niin kuin siinä tietotulvasta voi tulla semmoinen, niin kuin, että vähän kokeilee kaiken näköistä, mutta ei sitten niin kuin sitoudu mihinkään tiettyyn strategiaan, ja sitten se on hirmu iso juttu, että on myös joku, joka siinä on sun tukena vähän niin kuin pitää huolen siitä, että oot sä tehnyt näitä asioita, jos itsekseen touhua, niin mä itsekin sen aiemmin niin kuin yrittäjänä toimiessani kokenut, että tarvii välillä, että joku siinä vähän tsekkaa, että no niin, että ootko edennyt suunnitelmassa, niin sekin on kyllä iso juttu. Kyllä. Joo. Tuleeko sulla vielä jotain mieleen, mitä haluaisit tästä sun matkasta jakaa, vai tuliko tässä? No musta tuntuu, että niin mä varmaan kerroin tässä niin kuin niitä suurimpia asioita, mutta on kyllä siis, no ehkä sen mä voin just vaan lisätä vielä, että niin kuin oli tosi jotenkin vaikeeta ja niin kuin pelottavaakin päästää semmosesta niin kuin siitä aiemmasta irti, koska siinäkin oli niin tosi paljon, tavallaan oli niin kuin sen no kuitenkin monta vuotta rakentanut niin kuin nollilta tietynlaista niin kuin toimintaa ja niin kuin sitä yritystä. Ja sitten, että oli se aika, ehkä niin, mun elämän suurimpia juttuja jotenkin se, että sitten niin kuin tavallaan päästään siitä irti, mutta sitten kuitenkin tavallaan pitää päästää irti niin, että sitten jotain uutta voi tulla tilalle. Ja sitten se kuitenkin se tunne on niin kuin tosi tosi hyvä sitten, kun tavallaan se uusi lähtee rullaamaan ja sitten sä huomaat, että hei, nyt mä oonkin ehkä niin kuin jotenkin toteutan itteen jotenkin kanssa paremmin ja jotenkin niin itsensä ylittämistä, mutta myöskin sitä ihan konkreettiassa, että saa siihen arkeensa, että se on niin kuin toimivampi, niin joo. Kyllä tämä on ollut hieno matka kyllä tähän. Joo, ja se vaatii just sitä rohkeutta uskaltaa niin kuin luottaa myös niin kuin uuteen tapaan tehdä
tarpeita ja just toi, mitä sä puhuit, niin se on vaatinut sultakin, niin kuin, se on ollut iso muutos ja vaatinut sitä rohkeutta ja luottoa siihen, että kyllä toinenkin tapa toimia siinä yrityksessä niin voi tuottaa niitä tuloksia, niin mahtavaa, että sä uskalsit tehdä sen päätöksen ja niin kuin lähteä siihen uuteen suuntaan siinä tekemisessä. Joo, kiitos. Joo, mutta hei, kiitos älyttömästi Linda, kun jaat sun tarinaa ja kokemuksia ja ajatuksia tähän liittyen, niin oli mahtava kuulla niistä. Oli. Yes. Kiva olla täällä kertomassa. Mahtavaa, jes. Hei, ihanaa kevättä vai kesää jo melkein tässä onkin aluillaan, niin sulle ja tsemppiä. Tsemppiä. Yes. Kiitos paljon. Moikka. Moi.